Viherlassila ja maailmasi kasvaa. Puutarhurin puolituntinen on Viherlassilan kanta-asiakkaille ilmainen konsultaatioaika puutarhurin tai pihasuunnittelijan kanssa. Minulta saat ideoita, vinkkejä ja neuvoja ja ohjeitakin kaikkiin puutarhakysymyksiisi. Varaa aika nettisivultamme. Nyt meillä on tämän kesän projektina on perustaa viinitarha tähän meidän puutarhaan, mistä mä lähetinkin sulle ennakkoon jo kuvia. Ja tulin hakemaan vähän neuvoja, että kuinka helppoa se voi olla. Joo, se on tosi hyvä ajatus, ihana ratkaisu just tähän paikkaan. Viiniköynnösten viljeleminen onkin helppo, ei tarvitse olla mitään hankalaa. Löytyy sellaisia laitteita, mitkä on todella kestäviä ja niistä saa syötäviä maukkaita rypäleitä. Kuulostaa hyvältä. Sitten mä kysyisin semmoista sulta seuraavaksi, että mitä lajikkeita mun kannattaa valita, kun mä haluaisin, että ne olisi talven kestäviä ja ihan niin kuin syöntirypäleitä. Joo. Ne on nämä talven kestävimmät niin on Zilga, Beta ja sitten Somerset Seedlesskin, mikä on siementön. Ne on kaikki kestäviä ja ihan syöntirypäleitä. Niin, että niistä tulee makeita kyllä tulee, rypäleitä kyllä sitten, tulee kunhan vaan kesähelliä suosii. Joo, okay. Hyvä, niillä päästään ainakin sitä alkuun. Joo, ehkä myöhemmin sitten mietitään sitä viinin tekemistä. Joo, kyllä. Joo. Viherlassila ja maailmasi kasvaa.